te kolistelette. Mä ihmettelen, että kuka täällä oikein kolistelee. Totta ei tullu. Niin lapsuuden lemppareita vai kuuntelee? No, joo. No, antakaa mä nyt ensin tosta... Mä korjaan teitä. No niin, siinä on hyvä. Ennen kuin mennään niihin lapsuuden lemppareihin, mun pitää näyttää teille jotain. Tää ei toimi enää. Mä oon yrittänyt jatkuvasti, mutta filmipätkiä ei enää tule. Jos tarpeeksi lujaa uskoo, niin mä saan pienen kipinän tulemaan sieltä. Filmi pyörii. Kuten näette, tää ei enää toimi. Mä en saa enää sitä näyttämään filmipätkiä mulle. Okei, tää on viimeinen yritys. Jos se nyt toimi, niin mä mennään niihin lapsuuden lemppareihin. Filmi pyörii. Joo, tosiaan laitoin lippiksen päähän, koska mun hiukset törrötti ihan mihin sattuu, kuten näitte. Mut joo, eiköhän ole aika mennä lapsuuden lemppareihin. Ensimmäinen lapsuuden lemppari on Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, elikkä teini, mutantti, ninjakilpikonnat. Joo. Ihan kaikki niissä oli lapsena mulle lempparia, leffat, TV-sarja, lelut, pelit, ihan mitä vaan, niin Turtles oli se juttu pienenä. Ja me leikittiin myös ulkona, että me oltiin Leonardo tai Rafael, otettiin joku kepit ja... Hakattiin aurinkokukkia silleen väkivaltaisesti ja huidottiin joka puolella ja... Niin, ensimmäinen lapsuuden lemppari, Turtles. Toinen lapsuuden lemppari, Viidakkokirja. Viidakkokirja on Disneyn tekemä leffa. Olette varmaan on nähnyt sen, se on tullut joskus 90-luvulla kai, jos en ihan niin kuin, on väärässä. Siinä oli ihan sikahyvät musat ja muutenkin se tarina oli semmoinen hyvä. Turtleseihin ja Viidakkokirjaan liittyen mä tein sitten biisin. Missä mä lauloin sitä yhtä Viidakkokirjan biisiä. Onhan tää karhun elämä. Mut siinä oli jotain turtleseja siinä sanoissa. Jos mä löydän sen CD, mihin mä oon sitä laulanut, niin mennään siihen. Kuulette sitä. No, onhan tää karhun elämä. On päivät näitä kämmentää. On turtlesi elämät sitä aikaan saa. Missä mä käyn? Missä mä kuljen? Missä mä käyn? Suuri mehiläisiä. Tää elämä voi olla myöskin sun. Voi olla mun. No niin, mennään sitten kolmanteen lemppariin. Ja se on leikki nimeltään kaappipiilosta. Vitsi kun mä en voi näyttää teille enää, koska meillä ei ole sitä kaappia enää tässä talossa. Mutta meillä oli semmonen iso kaappi, mikä oli koko seinän kokoinen. Siinä oli isot ovet. Me tehtiin silleen mun siskojen kanssa, sen kaapin kanssa, että me laitettiin ne kaikki ovet silleen, ettei mistään suunnasta... Tai siis, että se oli kokonaan peitetty se kaappi. Sitten yhdestä oven raosta mentiin sinne kaapin sisään. Ja siellä kaapissa piilouduttiin. Joku meni silleen johonkin pois tietenkin laskemaan silleen. Ja sitten lähdettiin sinne kaappiin samasta raosta perään etsimään sinne kaappiin. Mä en tiedä, miten selkeä toi selitys oli. Ainakin mun siskot tietää, mistä puhutaan, jos te ette tiedä. Mut joo, tosiaan kaappiin mentiin leikkiin piilosta. Se oli kaapissa ihan pilkkopimeitä melkein. Sinne mentiin johonkin. Ohki kaapin nurkkaan, kiivettiin hyllyille, en tiedä, mutta siellä kaapissa kuitenkin piilouduttiin silleen. Se oli semmoinen seinänpituinen semmoinen kaappi. Joo. Tää nyt taitaa olla neljäs lemppari, ja se on videopeli nimeltään Halo. Tää on tosiaan Xbox One-versio, missä on Halot 1-4. Sain 7-vuotiaana alkuperäisen Xboxin, johon mä sitten vähän myöhemmin sain Halon. Combat Evolved, se ihan ensimmäinen Halo. Mun mielestä se on ensimmäinen, joo. Mun faija lainas sen joltain sen kaverilta. Se ei koskaan palauttanut sitä, me taidettiin jopa myydä se mun mielestä. No joo, Halo on semmoinen perus sotapeli, mutta siinä on niinku alienejä ja tälleen. Se oli sairaan hyvä silloin, me pelattiin sitä kavereitten kanssa ihan niinku päivittäin. Mut joo, ei siitä Halosta sen enempää. Se on Halo. Viides lapsuuden lemppari on vähän erikoisempi. Ja se on tämmönen, että mä en joutunut päiväkotiin. Tai mä en ole koskaan käynyt päiväkotia. Me mentiin sinne aluksi mun siskon kanssa. Mutta sitten me oltiin niin riiviöitä, että Anna jouduttiin tyyliin ottaa pois sieltä. Anna joutui lähteä kotiin. Se ei enää päässyt sinne.
Ja sitten kun mä halun jäädä sinne yksin, ja äiti päästi mutkin kotiin. Ja sitten me oltiin eskariin asti kotona. Mut joo, tää on ylivoimaisesti yksi parhaista lapsuuden lemppareista. Että mä sain viettää mun niin kun lapsuuden, tai niin kun tommosen niin kun pienen lapsen lapsuuden 6-vuotiaisen asti kotona. Okei, viimeinen lapsuuden lemppari, onks tää 6. lemppari? 6. Joo. Tää on semmonen, mitä me tehtiin paljon siskojen kanssa myös. Elikkä kuunneltiin musiikkia ja juostiin pöytiä ympäri tai tanssittiin. Mä näytän teille yhden tosi hauskan klipin, missä mun iskä oli lähtenyt kauppaan, jättänyt puhelimen salakuvaamaan. Ja se oli sanonut mulle ja mun kaverille, että ei musiikkia, älkää tanssika, älkää riehuko. Mut joo, mä en nyt selitä enempää, annetaan videon puhua. Siinä oli lapsuuden lempparit, osa 3. Jos tykkäsit, heitä peukku. Ja jos et tykännyt, mutta heitä silti peukun, koska peukku on aina hyvä juttu. Ja voitte ehkä tilata, jos haluat nähdä lisää mun videoita. Mutta ei mulla ole tässä videossa enää muuta, joten nähdään ensi videossa ja peace! Home is behind, love world.